Hieno tyttökara. Sä olit niin hieno tänään estevalkussa. Mä oon niin kiitollinen, että mä tapasin sut. Peppiina? Päivää. Soitin sitä Knackstruptamman myynti-ilmoituksesta. Päivää. Voisimme tulla tänään tyttären kanssa katsomaan sitä hevosta illalla, koska minullakin on iltapäivällä töitä. Mutta käykö sinulle siis tänään? Tänään illalla käy oikein mainiosti. Mihin aikaan tulisitte? Voisimme tulla siinä 9 maissa, ja eikös tämä heppa ollut jossain ratsastuskoulussa? Selvä, näin tehdään. Ja hevosta voi siis tulla katsomaan tänne Rampon ratsastuskoululle. Mitä hevosta? Mitä Peppiä nyt oikein puuhaa? Täällä alkaa olemaan jo todella pimeää. Milloinkohan he tulevat? Kello on jo 9:30. Onneksi iltatallilainen lähti jo, joten mä oon aivan yksin täällä tallilla. Tai no, hetken aikaa vielä, kunnes ne tulevat. Hei ja anteeksi, kun olemme myöhässä. Juu, ei haittaa yhtään. Olen ilmoittanut jo tallin omistajalle, että tulemme vähän myöhempään katsomaan sitten tänne sitä minun hevostani. Minä olen muuten Anna ja tässä on tyttäreni Sonja. Hauska tavata. Mennäänpä nyt vaikka katsomaan sitten tonne yksityistalliin tuota karaa. Tässä kara sitten onkin. Se on kyllä tosi nätti. Miksi ihmeessä yksityistallissa on valot päällä? Varmaan iltatallilainen on siellä tekemässä jotain. Voidaan hakea karan varusteet ja mennä sitten tonne maneesiin ratsastamaan. Ai niin, mä unohdin laittaa Kaaran huomiset aamuruot valmiiksi. Mun on pakko lähteä tallille nopeasti. Onneksi pyörällä kestää vaan 10 minuuttia. Noin, nyt ne on valmiina. Mä käyn vielä moikkaas Karaa. Mitä? Missä ihmeessä Karan satula taas on? Mä ihan varmasti toin sen tänään tänne. Mun kanssa voinut silti jäädä talliin. Nyt kyllä menee aika oudoksi. Missä Kara on? Oikeesti, mihin sun voinut mennä? Onko se karannut? Ei, tallin karsinan ovi oli kiinni. Oh my god, ei kai sitä varastettu. Mä käyn kattoo vielä kentältä. Ei se oo kentälläkään. Mut mitä ihmettä? Maneesissa on valot. Mitä? Mitä ihmettä? Täällä tapahtuu.